ei se nyt ihan niinku kuitenkaan sillä oppikirjamallisesti Mun nimi on Erik Eki Tammenpää, eli Eki. Mä oon saavuttanut NHL-videopelissä kaiken mahdollisen, mutta nyt mä haluan selvittää, kuinka hyvä musta voi tulla oikeassa lätkässä. Tässä sarjassa mä kuvaan mun elämää kohti niin hyvää lätkämaalivahtia kuin mahdollista sekä omaa arkea matkan varrella. Tää on unelma. Tervetuloa seuraamaan uutta viikkoa mun unelmasarjaa. Ja mulla on paikat ihan loppu. Mä näytin teille viime jaksosta ton mun aamureenisuunnitelma tai aamutreeni, minkä mä vedän joka aamu. Mä oon nyt siis vetänyt kaksi päivää sitä. Siis 2 päivää plus niinku oli jäät eilen, niin mulla on niinku jalat ihan rikki. Se piti olla ohjelma, mitä yritin suunnitella se silleen, että sitä pystyis vetämään niinku joka päivä. Mutta joo, pitää nyt varmaan vähän mopoa nyt lähdetty moottoritiellä, mutta niin. Mun pitää sen verran muovaa sitä, että mun pitää joka päivä tehdä sen mukaan niinku, miten niinku paikat kestää. Kunnonkaan siinä ei ole ongelmia, mutta enemmän just paikat. Varsinkin jos on niinku jäällä monta päivää putkea ja sitten mä teen kuitenkin suurimmaksi osaksi jalkoja, niin jalat voi olla aika muussia. Mä menen nyt Salamoiden treeneihin, katsotaan pääseekö mä torjunta-asentoon sakli. Unohdin ennen jäitä tyhjää kameran muistikortin, niin en saanut näistä kuin 10 minuutin pätkän treenien lopusta. 4v4 pelejä pelattiin. Hieno upo! Äijä rakas. On ollut tyytyväinen viime aikoina, miltä tuolla maalissa on oma peli tuntunut, mutta totta kai isoja steppejä vielä otettavana. Se on kuitenkin tärkeää, että itse tuntee ja näkee sen, että koko aika kehittyy, vaikka välillä kiekkoa pitääkin kaivaa omasta maalista. Vittu. Tolleen voi kyllä tota kukaan kiinni. Nyt tulee jotain todella erilaista videolle, nimittäin mulla on täällä ravintoalan ammattilainen Ismo paikalla. Mä annan sun esitellä itsesi. Joo, me on Mannisen Ismo ja tosissaan ravinto on mulle semmonen lähellä sydäntä ja on nyt 10 vuotta valmentanut kilpaurheilijoita ja nyt aloitin päätyökseni valmentaa sitten ihmisiä, niin nyt lähdetään Ekiä auttamaan. Just näin. Lisään vielä, että Ismo on vanha kehonrakentaja ja kilpaili siinä lajissa SM-tasolla monta vuotta. Kaveri aloitti vasta muutama vuosi sitten, iässä 46, pelaa lätkää maalivahtina ja pelaa tällä hetkellä kakkosdivari-jengissä Imatralla. Otetaan tämmönen eka reaktio, että kävellään tonne meidän jääkaapille ja saatat niinku eka reaktio siitä. Joo. Okei. Sä et oo siivonnut sitä. Säkin ottaa. Niin. No, mutta miltä tää näyttää? Ihan niinku first look. No sanotaan, että kyllä se ihan sillai tyydyttävälle näyttää. Noniin, okei. No mutta tää on positiivista. Meidän ruokavalio siis yleisesti. Oona tekee meille aamu- ja iltapuuron. Ja sitten Oonhan tekee nyt suurimman osan safkasta. Niin, kaikki. Kyllä. Mulla on nyt se hyvä tämän sarjan aloitettua käynyt, että mä oon lopettanut niinku valmisruuan. Et sitä mä söin aika paljon niinku aikaisemmin, koska se oli helppo. Helppo aina päivisin, kun mulla menee tosi paljon aikaa tuolla koneen ääressä. Mutta niin kun nyt tosiaan aamulla, illalla puuro ja sitten niin nykyään päivisin, niin mitä ikinä on nyt kehittelee, että me syödään niin uunifetapastaa aika paljon, makaronilaatikkoa, kanaa ja riisiä. Et yleensä se on silleen, että Oona tekee jonkun ison satsin safkaa, siinä tuli esimerkkejä ja sitten me syödään sitä niin muutama päivä. Niin, että kasviksi me käytetään pakastevihanneksia niin pakkasesti ja sitten prepataan ennen kuin syödään. Noniin, mitä mietteitä? No tälleen päällisin puolin kun kuulostelee, niin mun mielestä niin kun ruoan koostumukset ja sinällään niin kun laatu on kunnossa, että musta se on niin kun erinomaisella tasolla. Okay, että noniin. me luulen, että me keskitytään niin kun enemmän siihen, että mitä sä jaksat niin kun niissä peleissä enemmän, sä jaksat treenata enemmän ja näin, koska toi mitä te teette tällä hetkellä, niin se on erinomaisella tasolla mun mielestä. Okei, noniin, ei mut hei. Mä tuun vielä vähän lisää, että Erikillä on kyllä se ongelma, että sä oot semmonen napostelija, että sä saatat ennen ruokailua ottaa vaikka rasiallisen viinirypäleitä. No mutta onko se nyt paha? No, mutta sitten näitä protskujuomia. No jatketaan nyt tästä, okei? Eli tässä on vähän niinku se, että me syödään niinku pääsääntöisesti hyvin, mutta mä ehkä niinku... Tää mua kiinnostaa. Kuinka pahoin on niinku cheat date? Tai sanotaan, että jos meillä on vaikka lauantai-ilta, me otetaan pari lasia viiniä, mä otan vaikka niinku... No meillä on taas vaikka tommosia pääsiäissuklaamunia, mä syön vaikka jonkun tommosen tai sitten sanotaan, että kävis kerran vaikka 2 viikossa mäkkärissä, että silleen välillä syö jotain epäterveellistä. Niin kuinka paljon toi oikeasti vaikuttaa?
No mun mielipide on niinku siihen, että kun sä oot kestävyysurheilija, niin se todennäköisesti syöt liian vähän jo nyt. Niin, todennäköisesti. Eli kalorimäärällisesti sä et niinku lihos sillä, mutta jos mietitään siitä, että mitä siellä saat niinku ruoan hyötyä, esimerkkinä, että sä käyt siellä McDonaldsissa, syöt rasvapitoista ruokaa, niin eihän siitä imeydy juuri mitään muuta kuin se rasva. Niin, kyllä. Mutta mie en näe niin kuin normaali ihmisen elämässä siinä niin kuin mitään ongelmaa. Että jos se kokonaisuus on kunnossa, niin antaa mennä vaan mun puolesta. Okei, no niin. Hei, mä oon tosi tyytyväinen. Mä pelkäsin, että mä oon... Mäkin otin vähän kyllä jotain noottia. Niin, mä otin, että mä pysytään nyt sanomaan pois niinku kaikesta. Okei. Hyvä. Okei, no mut siis sä sanoit, että mä syön todennäköisesti liian vähän. Ihan varmasti totta. Mä oon niinku 83-84 kiloa ja nyt varsinkin kesällä, kun mä rupean treenaamaan enemmän, niin nythän tarvitsisi niinku syödä. Sitten meillä on tommosia proteiinijuomia, kun mä täältä näyttää. Siis mä oon nyt juonut tämmösiä aina niinku treenien, pelien jälkeen ja sitten yritetään syödä sen jälkeen. Niin ensinnäkin mielipiteet näistä. Onks tämmöset hyödyllisiä sun mielestä? Siis toimii palautumisjuomana treenin jälkeen erinomaisesti. Ei ole sinällään mitään. Niissä on vähän lisäaineita, että tietysti ihan puhas heraproteiini olisi paras, mutta itsekin käytän noita. Niin. Ei ongelmaa. Lähtökohtaisesti mä haluan tehdä semmoisen pienen aamutreenin joka aamu. Sitten puhutaan, että illalla olisi jäät ja sitten mä elän normaalisti. Mulla nyt on suuri osa päivästä istumista. No, kuinka paljon mun pitäisi syödä? Mitä veikkaat? Mikä sun veikkaus on? Et paljonko sun pitäisi syödä? Niin, mä en ole ikinä laskenut kaloreita, mä en osaa oikein arvioida niitä, mutta niin kun mä syön aamupalalla, vaikka ennen aamutreeniä mä syön sen puuron, ehkä jonkun leivän, sit mä otan sen jälkeen proteiinin, sit mä otan siinä päivän mittaan, niin sanotaan, että 2 annosta, mitä ikin safkaa meillä onkaan, ja sit mä menen jäälle, jos on illalla, ja sitten otan taas proteiinijuoman ja sen puuron, ja siinä on niin mun päivän safkat. Ja sit se sillä meet sinne treeneihin ja sit sä teet sen aamutreeni. Sun kokoinen kaveri, niin perusainevaihdot, semmonen normaali kulutus, sä oot kuitenkin tommonen nuori urheilija, urheilullisen näköinen kaveri ja näin, niin mä veikkaan, että 2000 kaloria on se, että sä makaat sohvalla ja et tee mitään. Niin. Sitten sä käyt siellä jäillä, se on 1000-1500 kaloria, se on jo 3,5 tonnia. Sitten sä teet sen yhden reenin, se on 400-500 kaloria. Niin 4000 kaloria täytyisi syödä päivässä. Joo, paljon sä arvioisit, että mä nyt syön? No 2000. Okei, että mä oon niinku puolet alla. Mun mielestä sä syöt niinku about, jos normipäivinä, niin sä syöt saman verran kuin minä. Ja mä syön tällä hetkellä aika vähän niinku tarkoituksella. Halusin Ismolta kanssa mielipiteet tohon mun aamutreeniohjelmaan, minkä tosiaan teille näytin viime jaksossa. Ja pikakelaan kanssa sen teille tässä. Ismon mukaan sekin oli kunnossa ja harjoitteet mitä teen tukee maalivahdin fysiikan kehittämistä. Eli mä oon oikeasti positiivisestikin yllättynyt ylipäätään kuinka kärryillä mä oon ollut näissä asioissa ihan vaan itse tutkimalla. Ismo sanoi, että 4-5 kertaa viikossa kun tuon mun treenin tekee, niin hyvä tulee. Eli jatkan samaa, mutta pari väliaamua pidän kuitenkin joka viikko, ainakin alkuun jääpäivisin, ei sit kroppa ainakaan ylirasitu. Ruvettiin puhua kans nesteytyksestä. Ensinnäkin se, että juokse paljon vettä. Tosi paljon yritän. Mun mielestä mun vedenjuonti on niinku todella hyvä. Et kun mähän teen tuolla mun officessa tosi paljon just istumaduunia, niin mulla on koko aika käytännössä täyskannu vettä siinä. Joo. Että, niin. Ja kyllä yleisesti niin kun juomapuolelta niin mä juon pääsääntöisesti koko ajan vettä. Onko sä huomannut jäitten jälkeen, että tulee semmonen niinku huono olo? Esimerkiksi se, että sä syöt, niin tuntuu vielä sen jälkeen, että sulla on kauhean nälkä. Mulla on semmonen pieni jatkuva nälkä vähän niin koko aika tietyllä tapaa. Sitten se hävii, kun mä syön sen kerran niin tosi paljon. Ja sit mun energiatasot vaihtelee tosi paljon. Ehkä mä haluaisin niin semmoiseen tilanteeseen, että mun energiatasot pysyis koko ajan niin korkeammalla, mitä ne on. Niin. Koska se on varmasti niin mahdollista. Joo, koska glykogeenit ei missään vaiheessa ehdi täyttymään, kun se koko ajan kuormitat itseäsi ja näin. Niin kuin tuossa äskettäin käytiin sitä läpi, niin se oot niinku jatkuvasti niinku kalorivajeessa. Koen, että varsinkin treeneissä ja peleissä olisi hyvä niinku jotain niinku elektrolyyttejä ottaa siihen joukkoon. Eli ihan natriumia ja kaliumia, niin joko valmista nesteytysjuomaa tai sitten niinku tekee itse. Okei, mihin tätä tarvii elektrolyytteistä natriumia niin jääkiekkoilija? No tarvii siinä, että kun sä hikoilet ja teet niitä rajuja pelisuorituksia, niin sehän niinku kulutat sitä nestettä, että se ylläpidät sitä nestetasapainoa siinä kehossa, että sulle ei tule nestehukka. Se jaksat suorittaa paremmin
näin, niin ihan niinku siihen. Eli pelkkä vesi pelissä, niin ei riitä. Ei riitä. Ei riitä, okei. Okay. Koet sä, että se pitäisi ottaa ennen peliä sitten? Vai koet sä, että ihan pelin aikana pitäisi melkein niin kuin veden tilasta olla pullossa niin kuin jotain? No kyllä mulla itselläni on treeneissä ja peleissä aina, niin mulla on pullossa, sitä niinku vesipullossa. Okei. Okay. Mutta me on sen tehnyt aika laimeeksi sillä, että me voi niinku juoda sitä niinku koko ajan, niinku tavallaan niinku jos vettä. Niin urheilujuomathan on myös hyviä, mutta urheilujuomasta tulee se, että niitähän täytyy juoda, niinku, jos puhutaan niinku tämmöistä, esimerkiksi vaikka hardsportista, missä on niinku hiilihydraattia niinku lisäksi, niin sun täytyisi saada sitä niinku säännöllisesti, eli sun täytyisi juoda sitä vaikka niinku 10 minuutin välein ja näin. Ja sitten jos mietitään harrastesarjoja ja näin, niin eihän siellä ole niinku semmoisia taukoja, missä sä voisit käydä niinku vaihtoaitiosta niinku juomassa sitä, jolloin se niinku erätauko on liian pitkä väli siihen, että sun niinku verensokerit putoaa. Niin sen takia se elektrolyyttijuoma on niinku, se on parempi. Joo. Mä oon siis tällä hetkellä just noissa peleissä, no divaripelit on paras esimerkki, kun niissä on erätauot. Harrastepeleissä mä menen ihan pelkällä vedellä ja yritän vaan tankkaa ennen peliä. Ne pelit on aika lyhyt muutenkin, ehkä rasitan niin paljon. Divarissa niin meillä on aina niinku kopissa niinku hedelmiä, mä juon sitä vettä. Sitten jos musta tuntuu, että tosi paljon tarvii energiaa, niin se on niinku suklaata, niinku sokeria. Miltä se kuulostaa? Kannattaisiko niitä vetää kesken peliä? Kyllä mun mielestä kannattaa, että totta kai se niinku tankkaat sillä ravinnollakin. Ei se pelkkä elektrolyyttijuoma riitä, mutta että se riittää sen niin kuin erän ajan. Niin, kyllä. Puhuin Ismolle siitä, että tykkään napostella hedelmiä pitkin päivää, ja Ismo sanoi, että niistä on paljon hyötyä, mutta... No mutta sehän on hyvä, että syöt paljon hedelmiä, mutta siirrä se sinne niinku ruoan päälle, että älä syö niiden ruokien välissä niitä vaan. Okei, että se ei ole hyvä, että sä otat niinku... En mie koe sen niinku maksankaan toiminnalla, että se maksaa kuitenkin koko ajan niinku työssä ja näin. Okei. Niin ei se... Niin semmonen napostelu. Niin joo. Mutta se jää pois sitten sitä kautta, kun ne ruokamäärät on kunnossa, että se et koe tarvitsevasi mitään, niin ne jää sitä kautta automaattisesti pois. Niin, jos semmoinen jatkuva nälkä. Niin, mutta hedelmä on niinku muutenkin hyvä, että se auttaa kuitenkin sen niinku ruoan imeytymiseen, niinku sen hiilihydraatin imeytymiseen ja näin, niin me koe, että hedelmä on niinku oikein hyvä niinku muutenkin sen ruoan yhteydessä, niin kannattaa hedelmiä syödä. Niin kuin niitä marjojakin, niistä saa paljon hyviä vitamiineja. Meillä oli vielä mun mielestä tosi tärkeä keskustelu lopuksi. Puhuin Ismolle just meidän viikonlopuista ja mitä kaikkea tykkään just vapaa-ajalla ja välillä juoda ja herkutella. Niin tässä Ismot puheenvuoro, joka rehellisesti mun pitikin kuulla. Ei se nyt ihan niinku kuitenkaan sillä oppikirjamallisesti Okei, niin. Et siinä sitten kuitenkin kun juo alkoholiikin ja näin, niin se syöminen siihen yhteyteen, niin eihän se nyt niinku maailman terveellisin asia ole, mutta sitten taas jos me mietin niinku elämää, mikä on kuitenkin tärkeintä, niin se, että pitäähän elämässä olla nautintoja. No nimenomaan. Ja silloin kun nauttii, niin mun mielestä ei pidä miettiä, että mitä, että elää siinä hetkessä, koska ne on kuitenkin sit sellaisia asioita, mitkä auttaa sit jaksamaan niinku muuten. Niin, et en mie sitä normaali perhe-elämässä niin missään tapauksessa niinku lähde nyt sanoa, että hei, että kun sinä nyt teet näin, niin tämä olisi niinku terveellisempi vaihtoehto, vaan tee siinä hetkessä ihan just sillä lailla, kun se hyvälle tuntuu, kun sä teet kuitenkin muut asiat niinku hyvin. Kuitenkin se antaa niinku hyvää mieltä sulle. Kyllä. Joo, antaa kyllä tosi hyvin. Enemmän mä ressaan siitä, että mä teen jotain väärin nyt. Ja sit se on kuitenkin sitä teidän niinku yhteistä aikaa. Mut hei Ismo, kiitos tästä. Mä opin paljon uutta, varmasti katsojatkin oppi vaikka mitä. Yleisesti mä oon tosi tyytyväinen just, että meidän jääkaappi kelpas sulle. Nyt niin seuraavat stepit sitten käytännössä. Mitä nyt paljon ollaan jauhettu, mutta mitä nyt käytännössä mun pitäisi parantaa sitten tulevaisuudelle näistä asioista, mitä sä oot kuullut? No ensimmäinen iso asia on se, että lautaselle enemmän ruokaa. Joo. Et se on varmasti niinku semmonen yksi asia. Sitten se, että nyt kun se teet niitä jäätreenejä ja näin, niin sinne pulloon vähän jotain muutakin kuin vettä. Joo. Niin se on varmasti semmonen. Ja sitten ehkä siihen harjoitteluun sit semmoista niin kuin, enemmän niin kuin suunnittelua, että jaksotat sitä, niin sitä kautta se on myöskin helpompi niin kuin miettiä tavallaan sitä syömistä ja sitä, että kuinka paljon niin kuin syöt ja näin. Joo. Mutta sanoisin nyt semmoisen yhden ison asian, niin ruokaa vaan enemmän lusikan kautta suuhun. Mun perjantai-aamu meni Kiekko Espoon kumppanijäillä.
Tää on tällainen mukava rento tunnin jää aamu 8–9. Mä olin aivan liekeessä jäiden alkuun. Täällä on just Kiekko Espoon kumppaneita ja jopa vanhoja liigapelaajia. Esimerkiksi Kamilo Miettinen ja Toni Kähkönen. Tässä muuten muutama klippi, missä mä pääsin Kamilon nollaamaan. Pöksyhaku läpäristä, Maria. Rystymaaliestä, Maria. Maaliestä rysty, mukana olla. Mut Kami osaa aika hyvin syötellä, pikku jättöpässi läpäristä ja siellä on. Tässä tunnin aikana tuli iso määrä maalipaikkoja ja sai kyllä moni hyviä koppeja ja hyvän hien päälle. Ja tää oli itse asiassa yksi raskaimpia jäitä, missä on käynyt hetkeen ihan paikkojen määrän takia. Vaikka peli onkin vähän rennompaa, mutta vaikka mä nyt näytän tuolla ihan Hasekilta maalissa, kyllä niitä maalejakin meni myös. Kähkönen paino esimerkiksi Veikalle hatut ja pieni väsymys saattoi näkyä kans joissain tilanteissa. Esimerkiksi tässä, ei herranjestä. Voisen livet alkamassa ihan kohta. On ollut muuten aivan surkea taso Voisesta on. En oo digannut. Vai mitä on? No, mä en ole näin kriittinen kuin sinä. Yleensä sä kyllä annat aika suoraan, mutta nyt ei tuu. Totta kai, perjantaisuus. Joka perjantai. Aina jos ei käy farssia, niin joka perjantaisuus. Mä oon meinannut ilmoittaa sut pari kertaa Voiseen. Se joku päivä tapahtui, että Heikki Paasonen tulee meidän ovelle ja sitten on silleen, että sut on yllätetty. Ja... Sitten mä suljin oven. Mikä olisi sun Voice of Finland veto? Se, tiedätkö, tuolit pitää kääntää, niin mikä se olisi? No Adelle ei pääse jatkoon, niin varmaan Ei. se. Joo, ei kukaan pysty matchaa Adeleen, se on liian vaikea. Heitä nyt joku Jos näette realistinen. Voice of Finlandin, älkää laulako Adele, Beyoncé tai Celine Dionia. Joo, mutta vieläkin otetaan sun biisiä. Varmaan joku semmonen suomalainen hempeilyrakkauslaulu. Okei. Joku Viivi, Johanna Mirella. Kurkela. Ai se on niin semmoisen klassisen, mutta toikin on hyvä. Klassi, se on ollut tosi klassinen. Mulla olisi Ivegen nelisilmä, ei olisi mitään muuta. Hei siis ihan tosissaan yksi juttu, mitä mä haluan oppia elämässä on laulaa. Mä rakastan laulaa karaoke, siis ihan superhauskaa hommaa. Mä oon vaan niin paska siinä, että voi välillä hävettää. Mutta se on hauska. Mä oon puhunut Oonalle, että se voisi opettaa mua laulaa, se on ihan hyvä. Ja mä haluaisin ehkä jotain laulutunteja, jotain että oppis vähän, niinku edes silleen, että niinku kuulostais aboutin fiksulta. Musta tulee artisti vielä. Julkinenkin kiitos Oonalle, että Oona on oikeasti antanut itselle lisää motia tähän mun projektiin kanssa, kun on mun kanssa lähtenyt mukaan tähän sarjaan. Siinä mielessä, että Oona on ruvennut treenaamaan myös, elää terveellisemmin ja just mitä aiemmin käytiin läpi, että meidän ruokavaliokin on muuttunut isosti ja siitä suuri kiitos kuuluu Oonalle. Kamo, Kerttukin hengessä mukana. Sitten onkin matkaa Lahteen kohti. Noniin, mä oon eksynyt Lahteen ensin myyntiherra Samulin kanssa. Lahti vs everybody. Täällä on jotkut aitiopaikat, niin mennään kattoo Game 4 KK vastaan peli kanssa. Ja itse johonkin Dönerillä mennään nyt syömään. Kyllä. Lahden ykkös. Voisi sanoa tällainen perusruokaa. Ei tää nyt niinku fine diningia ole, mutta emme sitä haluta. Tässä se nyt on. Lähdetään testaamaan. Onks tää se vapaapäivä nyt? Hyvät proteiinit siitä. Siellä se peli kanssa kotiluola on. Heitäs Kaikkonen tulos veikkaus. 2-1. Pelsu. Sakki 35 torjunta. Okei, katsotaan miten osuu. Mulla on aika sama. Jos Pelsu voittaa, niin pienimallinen peli. Täällä ollaan. Kohta alkaa. En kyllä ikinä olisi uskonut, että mä oon kattoo pelikäs KK-matsia. KK oli aivan ylivoimainen tässä matsissa. 30 sekunnin jälkeen peli 1-0. No. You want some extra, huh? Tuomari tuli aika isolla kyllä. Peli 0-3 ja Kouvola juhlii syystäkin. Aika hieno maali. Loppulukemat 5-1 tyhjä. Se on siellä. Tiedätkö mitä yhteistä on espoolaisella ja lahtelaisella kiekkoseuraajalla? Kerro. Molemmat tehtiin näkee tänä vuonna Levin, kun siellä on vielä lunta. Mä en tiedä johtuuko se siitä, että Pelsu oli niin huono vai oliko KK oikeasti näin hyvä kuin tänään, mutta mä sanoin, että KK voi mennä pitkälle tänä keväänä, niin kuin tän esityksen perusteella. Samuli Kaikkonen, sano mitä sä sanoit mulle äsken. Ota nyt kun mä sanon, että pitää ladata tähän itteni. Okei, se pitää ladata. Meillä oli riitä äsken. Tää jatkuu. Noniin. Onko Alexander Barkko maailman paras jääkiekkoilija? On. Ei, mutta minkä takia? Keskusteluhan lähti liikkeelle siitä, että jos saisit fantasiajoukkueeseen valita yhden pelaajan, olisiko se Alexander Barkko vai Conor McDavid, ja Eki väärin ilmoitti, että se olisi Conor McDavid. Ei voi Ja mä kysyin häneltä, että onko se sama jätkä, kenet Alexander Barkko on 2 kertaa nollannut finaaleissa ja on lähtenyt kotiin ilman kannua. No joo, mutta mun argumentti on tää, että siis jos pelaajat vaihtais paikkaa,
niin Edmonton ei olisi ikinä edes konferenssifinaalissa Barkovin kanssa. Ja Barkovin tilalle voisi oikeasti lyödä, ne ei nyt ihan liian montaa pelaajaa, mutta esim. Auston Matthews lyöt sinne, mä oon sitä mieltä, että Florida voittaisi silti. Tiedätkö, mikä Siis on oikeesti. Alexander Barkovin yksi parhaita niin kun vahvuuksia, miksi se voittaa myös statementin? Kun siinä kohtaa, kun muut pelaa tätä what if-peliä, niin se näyttää 2 mestaruutta. No joo! Siis oikeesti. Jos McDavid ei tee 2 pistettä per peli, niin Edmonton ei ole yhtään missään. Barkovin ei tarvitse miettiä niistä pisteistä. Silloin Verhaeghe, silloin Reinhardt, silloin Marchand, silloin Lundell, silloin Bennetti, silloin ihan siis helvetisti äijiä siellä tekes niitä Siinä on tehoja. monta what ifia, siinä on monta what ifia, jos mä vaihtasin toinen, jos mä toinen, mutta Barkov on voittanut 2 kertaa. Florida, joka kuten kaikki tietää, niin on pidetty kaikkien aikojen lätkäfranchise siinä 20 vuotta. Että sehän on ollut ihan niin kuin legendaarinen menestyjä, mihin vaan menee pelaajat voittamaan. Eikä sellainen paikka, minkä Barkov on tuonut maailman huipulle. Miten se meni? Että tässä mun listassa on hienoa se, että mä saan itse päättää ne, ketä siinä mun listalla on. Ja parashan tässä oli, että Samuli sanoi, että mä oon kattonut yhden pelin johonkin 3 vuotta, mutta Barkov on maailman. Mutta onko Floridan Prime, niin onko se hiipunut jo? Mistä se johtuu tänä vuonna? Barkovi puuttuu! Totta kai se vaikuttaa, mutta väsymyskin vaikuttaa ihan Tarkoitat, sikana. että mitä ensi vuonna? Kyllä mä luulen, että Floridan backi. Onko näin? Kyllä mä luulen. Vaikea nähdä, että niillä on niin hyvä runko. Florida on paikka, missä ihmiset ei edes tiennyt, että ne pelaa jääkiekkoa ennen kuin Alexander Barkov tuli kaupunkiin ja toi pari Mä vähän ostan Siis, ton. okei. Ei, mutta se on totta. Mä annan Barkoville 2 suunnan pelaajana maailman paras. Mä tykkäsin sun pointista, että puolustuspeliä arvostetaan liian vähän. Mutta Barkov ei pysty matchaa McDavidin McKinnonin hyökkäyspäässä. Kutcherovi ei lähellekään. Ei peliä, siellä on 20 pelaajaa kentällä. Tässä on se ero. Mun mielestä puolustushyökkäys yhtä tärkeää, mutta sun on niin paljon vaikeampi löytää hyökkäyspään äijää, joka pystyy tekemään 140 pistettä, kuin sitten 2 suunnan sentteri. Mutta mietin, että silleen toinen on kapteenina ja ykkössentterinä yhdelle jääkiekon tunnetuimmista franchiseista, missä Gretzky on aikanaan nostanut kannua ja tehnyt kaikkea. Toinen on tyyppi, mikä on tuonut seuran pohjamudista parrasvaloihin. Mä räjähdän täällä kohta Lahden kaduilla. Tiedätkö kuinka paska Edmonton oli, kun McDavid meni sille? Niillä oli joku 4 ykköspikkiä putkea, kun ne oli aina hänellä. Mutta se oli myös ihan vitu heikko, että saatat 4 ykköspikkiä ja se Niin nousi jo. mihinkään. Niin joo. Mutta täytyy sanoa, että ne muut ykköspikit meni kyllä aika vihkoon. Sitä mä tarkoitan. Jotenkin niin McDavid oli sellainen, että kaikki tietää, että tää on se ykköspikki. Että sun ei tarvitse olla mikään kyky etsiä, sä tiedät, että tää on se. Jos sä menisit kysymään Connor McDavidiltä, että nimeä 1 pelaaja, ketä vastaan et halua nähdä aloituksessa oleva, tai ketä vastaan et halua pelata. Vastaus olisi Alexander Barkov. Koska sä tiedät, että sä hävit se ottelun. Nimenomaan. Tuolla tulee lisää tyyppejä! Sä tiedät, että se päästyy siihen, että kaveri nostaa kannua ja sä lähdet taas kerran ilman mitään kotiin viemisiksi. Kyllä mä luulen, että McDavid katsoo sitä koko rosteria ja sanoo silleen, että hei, mun pitää tehdä 5 ajan pisteet tästä vastustajan joukkueesta, että me voitetaan tää sarja. Mielestäni jopa Connor McDavid on ehkä maailman ainoita pelaajia, ketä on nostettu maailman parhaaksi pelaajaksi ilman, että se on oikeasti voittanut kertaakaan mitään. Mä en tää ihan rakepeittiin tai Anteeksi vaan chatille, mutta Kanadassa olympiakullan voittaminen ei sitä edes lasketa. Mutta se ei voittanut olympiakulta. Nää hävisi! Sen verran se seuraa kiekkoa. Tää vahvisti mun pointti. Mitä se kertoo McDavidistä, että sitä respektoitaan niin paljon, vaikka se on itse ikinä voittanut mitään? Kun se on niin saatana hyvä. Se on kyllä. Ei, jos sä katsot silmätestillä McDavidia, niin ei kukaan nähnyt mitään samanlaista. Se on ottanut hyviä huutosyöttöjä ja ollut hyvä haastatteluissa. Mutta rupes olympiafinaalissa puskeen liiga, täytyy sanoa. Se on ihan totta. Rupes yrittää. Niin Joo, lähti. Joo. Joo. Kertokaa kumpi, McDavid vai Barkov? Ratkaistaan tämän kommentin. Tällä viikolla tapahtui paljon, nimittäin jälleen jäällä. Vaikka pelit on ohi, niin enemmän jäävuoroja ainakaan vähentää aatellut. Tässä kesäaikana, kevään aikana. Kuitenkin mulla on tuollaiset 7 vuotta kirittävänä kiinni muihin verrattuna, mitä mulla on aikuisialta jäänyt. Totta kai nyt vaan, jos ja kun on halu jäälle, niin pitää etsiä paljon eri jengestä jäitä, missä ikinä onkaan tarvetta tuuraajalle. Tällä kertaa olin HC Tankin jäillä. Tää jengi pelaa siis 3 eri sarjaa itse asiassa. 2 eri stadiliigassa ja 1 harrastesarjaa. Ja heillä on todella iso runko eri tason pelaajia. Treenirungossa kaikki treenaa siis kimpassa. Joka tapauksessa olin ihan liekeissä. No, mitä se nyt menikään? Hei, tää matsku piti olla poistettu jo.
Ei perkele, sammuttakaa joku tää. Ja äkkiä. Kun voi tehdä huippuhetket päästetyistä maaleista, yleensä silloin ei mene kauhean hyvin. Ei mut tosissaan. Tää on vähän kaksipiippunen juttu. Totta kai kiekkoja olisi pitänyt siis enemmän jäädä kiinni. Mulla oli siis ihan törkeen paska fiilis näiden jäiden jälkeen. Mut niin kuin näette, ihan laatupaikoilta pääsee äijät pistää kiekkoa sisään. Ja hyviä torjuntoikin oli monta. Tää on siis ollut muutenkin itelle tosi hankala balanssoida mun päässä, että kuinka itteeni mun kannattaa ottaa tietyistä maaleista. Ja vaikka jos tulee tällaisia treenejä, että tuntuu, ettei kiekko jää, niin kuin varmasti olette huomannut, haluan pysyä mahdollisimman realistisena kuin mahdollista, miten mulla menee, en peittele mitään. Ja osaan olla välillä liiankin kriittinen itteeni kohtaan. Mutta se on just maalivahtina vaikea objektiivisesti katsoa välillä, että mitä tästä nyt pitäisi olla mieltä sitten. Ja esimerkiksi näistä treeneissä, mitä näistä kiekoista nyt olisi pitänyt jäädä ja mitä ei. Se on helppo sanoa aina, että kaikki on otettavissa, mutta se ei ole välttämättä terveen tapa kyllä ajatella tätä pelipaikkaa. Ja mä kyllä koen, että se ei ole tottakaan. Niin paljon kuitenkin riippuu siitä, mitä pelaajatkin tekee sun edessä. Koen kuitenkin, että paljon mieluummin on ylikriittinen itteni kohtaan, kun kaunistelen asioita tai laitan asioita niin kuin muiden piikkiin, koska se kehittää mua eniten. Mut joo, tällaiset jäät tosiaan oli. Näytän vielä mun tolppaliikettä, vähän mitä mä tein tässä ennen jäitä, mistä mä nyt haluan mainita. Että mä oon tehnyt selkeän päätöksen, että aina kun kiekko on maalin takana, mä laitan Tuukka Rask-maisesti ton itse patian tonne maalin sisään, kun menen jäähän tolpalle. Se ei ole suosittu tapa, mutta yleisesti mukavin ja luontevin itelle. On ennenkin maininnut tästä. Mä lähden nyt vaan selkeästi opettelemaan tota enemmän. Miten siitä liikutaan tolpalta ja käsiä varsinkin pitää enemmän ottaa tuohon mukaan. RVH:ta käytän sit kun on selkeämpi vetouhka ja tietenkin pystyssä koen, että on kans tärkeetä pysyä pitkä. Siinä vähän veskarin nörtteilyä vielä videon loppu. Olipahan niinku aivan karmeet jäät. Ei saanut ite mitään kiinni. Oli vähän erilaista settiä, mihin mä olin tottunut muutenkin, mutta välillä näin. Ei taas toi jälkeen ei voi kyllä nauraa niinku omalle tekemiselle. Kiitos kun katoitte. Jos tykkäätte mun kontentista, te tiedätte mitä tehdään. Hyvää päivänjatkoa kaikille. Kiitti. Moro.